Eli pieni prinsiippi tähän nyt, kun ollaan uuden vuoden kynnyksellä, niin haluan sanoa kaikille, että jos nostaa tänään krokilasin korkusen, niin se onnistuu parhaiten yhdellä yksinkertaisella prinsiipillä. Pitää olla maailmanluokan herkät kädet ja siihen lisättynä janoiset huulet. Tänään mietittiin Maikin kanssa sitä, että mihin ravintolaan menisi näin uutena vuotena. Mä tulin siihen tulokseen, että täällä ei ole yhtään hyvää mestaa. Mua ei huvita mennä tässä paskahousujen paratiisissa yhtään mihinkään. Ja sitten kun yleensä jengi räjäyttelee kaikki pommeja, niin mä ajattelin vetää kans paukut himassa. Nami, siis appelsiinikilju on kaikkein parasta kavereiden kanssa skoolata, nostaa malia, unohtakaa ne samppaneet ja muut höpö juomat vaan niinku kunnon kilju. Nami, se on aivan vauta, hei. Täällä Yhdysvalloissa vuodetkin vaihtuu paljon nopeammin, aika kuluu paljon nopeammin. Mä kuulin sellaista huhua, että siellä Suomessa vaihtuu vasta vuoteen 2007. Täällä Yhdysvalloissa eletään jo vuotta 3017. Täällä Yhdysvalloissa samppaneakin nousee päähän paljon nopeammin. Kännit on kaata kauheampia ja rapulat, ne on aivan hirvittäviä, ne kestää 3 viikkoa. Täällä Yhdysvalloissa saatana kiljukin käy paljon nopeammin. Täällä on sellaista turbohiivaa, että se on 3 tunnissa valmista juotavaksi, eikä mene vatsa yhtään sekaisin. Ja jos menee, niin tulee sellainen ripuli, että et ole ikinä ennen nähnyt. Joo. No niin, ei meinaa tulla loppua näille hahmoille. Siinä siis aika monta henkilöä äänessä, mutta kuitenkin vain yhden miehen suusta. Kysymyksessä on herrasmies nimeltään Jani Alkio. Janihan, Jantaksi sinua on kutsuttu. Tervetuloa jälleen ohjelmaan. Kiitos. No, oletko nyt Janttana vai oletko jonain... Niin, sehän sopii rouva itse päättää, että miltä tänne kuulostaa. Joo, kun sinusta ei koskaan mene takuuseen, koska sinulla tuntuu olevan näitä skitsofreenisia hahmoja. Sinussa on useampi ihminen samassa kropassa. Sisällä. Ilman kun sä olet noin iso mies. Siellä on monta henkilöä asustelee noissa nahoissa. Mutta kaikista suosituin näistä henkilöistä, joita sinun luissasi elelee, niin on ollut tämä Pohjanmaan parhaiten palkattu lakimies, joka myös tunnetaan ex-hiihtoliiton puheenjohtajana. Eli Paavo M. Petäjä. Mitä tapahtuu, kun Jantta muutut Paavo M. Petäjäksi? Päristappu turpoa punaiseksi, koska Raivo alkaa repimään hermoja aivan perkeleesti. Raion rapula rapsahtaa myös harmittavasti, vaikka ainuttakaan Fernet Brancaa ole hörpitty. Korostan sanaa Brancca. Heti huomaan tässä, harmi ettei radiovälityksellä tämä näy, mutta... Korostatko sanaa radio? Korostan sanaa red. Kansainvälisesti. Olet hyvin punainen naamastasi. Muistat varmaan, että minulla on englanti vahva. Muistan. Red. Saisiko vähän näytettä tuosta maankuulusta englannin kielestäsi? Sinähän, Paavo M. Petäjä, olet kielimiehiä. I'm sorry that I'm so red, but this is not a commercial radio. Korostatko sanaa commercial eli mainos? No niin, siinä kuulitte, että kyllä Paavo M. Petäjä on kielimiehiä. Terrible. Englanti on hallussa. Niin, Paavo M. Petäjä, tää on vähän tyhmä kysymys varmaan, mutta kuka on elämäsi merkittävin henkilö? Nimeltä mainitsemattoman miespuolisen urheilualan henkilön identiteettiä suojataksemme emme voi mainita hänen nimeään ennen kuin B-näytteet on lopullisesti analysoitu. Kyseessä on kuitenkin Kari-Pekka Kyrö. Korosta sanaa Kyrö. Muuten kuka, Paavo M. Petäjä, on sinun lempiartistisi? Heidi Kyrö. Mutta korostan, että tämä ei ole vielä varmaa tietoa aina kuin B-näytteet on tarkastettu Kyrön virtsasta. Lauloit, Paavo, muutama vuosi sitten tämän erittäin suositun Kari-Pekka Kyrön räpin. Siitä tuli hitti Pietarin Oilers Go-Go'n puitteissa ainakin. Miksei tätä kappaletta julkaistu koskaan? Moni kyseli tuolloin, että voiko tätä kappaletta mistään saada. Miksi ei julkaistu? Tuli rajua riittää rojalteista rapulapäissä. Lisäksi kärähdin itse musiikissa kiellettyjen aineiden käytöstä, joilla lääkitsin valtavaa ravakkaa ramppikuumetta. Mutta tiesitkö sitä, että myöskin amerikkalainen 50 Cent on kysellyt tämän... Amerikkalainen 50 Cent on kysynyt tämän kappaleen oikeuksia. Hän on tekemässä sitä englanninkielisen version. Vai niin? Mikä se on kappaleen nimi? Doping Rap.
Selvä hitti alkavalle vuodelle, sitä odotellessa. Paavoin petäjä, kuten tiedät, on paljon ihmisiä, joilla on puhevikoja. Esimerkiksi paha R-vika on hyvin... Korostatko sanaa R? Korostan. Muun muassa Lola Odusulka on yksin tällaisia kuuluisia julkimoita, joilla on R-vika. Oletko, Paavo, koskaan harkinnut puheterapeutin duunia? Saattaisit olla ihan varmasti Pohjanmaan parhaiten palkattu puheterapeutti. Haluatko nähdä pienen samplen, eli freestyleenä vapaata tyyliä, Kyllä. miten R-vikaa hoidetaan? Kyllä, kiitos. R kierrän ympäri orren, roimasti ryyppää riippukeinossa rillumarei ja repo rankana. Risto raivosi ripulissa, Riitta räppäsi rivoja, Rauno ryppäsi rypsissä. Rauno ryppäsi... Risto raivosi ripulissa, Riitta räppäsi rivoja, Rauno ryppäsi rypsissä ja Reetta rakasteli rajusti rankaisten Raunoa. No niin, tuo kun toistaa tänään yöllä, niin kummasti paranee puheviat. Aivan varmasti. Kenetkä sinä, Paavoin petäjä, Hiihtoliiton ex-puheenjohtaja, aiot käräyttää vuonna 2007? Räikkösen. Mistäs räkä kärähtää? Ferrarin ratista. Ei kai. Kyllä. Onko Korosta sanaa ratti. Ja onko tämä varmaa tietoa? Tämä on varmaa tietoa. Tässä ei edes B-näytteitä tarvitse, nimittäin olen seurannut nimeltä mainitsematonta kilpa-autoilijaa pidemmän aikaa. Ja olen varma, että tulen käräyttämään hänet housut kintuissa paikallista rippiluolasta. Rippiluolasta, siis luostarista. Korostatko Onhan se Italian katolilainen maa. Kun aina otetaan A- ja B-näyte, niin kumpi on parempi, A vai B? Tähän vastaan, että 2 on 1. Kiitoksia, Paavoin petäjä, Jani Alkio. Oikein hyvää, kaikkea hyvää vuodelle 2007. Älä kärähdä. Lupaan sen.